Työturvallisuus lähtee hyvästä suunnittelusta. Viikkotyötaulu vähentää stressiä, kun tiedetään, että kaikki tulee tehtyä ajallaan. Lehmien siementäminen ja hoitotyöt kannattaa tehdä erillisessä karsinassa, jolloin eläin ei pääse esimerkiksi potkaisemaan, eivätkä muut lehmät tule häiritsemään ihmisen työskentelyä. Lukkoaidoilla estetään lehmien karkaaminen toimenpiteen aikana ja taataan eläinten oma turvallisuus. Maatilalla työskennellessä on aina syytä pitää puhelin mukana esimerkiksi vaaratilanteiden varalta. Pölyäviä kuivikkeita käsitellessä tulisi käyttää suojaimia. Kuulosuojaimia tulisi käyttää vain silloin, kun niitä oikeasti tarvitaan, ei esimerkiksi eläinten seassa liikkuessa, sillä silloin ei välttämättä kuule takaa lähestyvää lehmää. Eläinten seassa liikkuessa tulee käyttäytyä rauhallisesti. Kovaäänisiä koneita käyttäessä kuulo tulisi kuitenkin suojata. Uusien työntekijöiden selkeä perehdyttäminen on tärkeää heidän oman työturvallisuutensa, mutta myös muiden tilalla olijoiden ja eläinten turvallisuuden takia. Työ on myös tekijälle miellyttävämpää, kun tietää, miten toimitaan. Kaikissa maatalouskoneissa olisi hyvä olla peruutuskamerat, sillä tilanteet saattavat muuttua hyvinkin nopeasti. Monilla tiloilla hoidetaan nykyään itse sorkat, joka voi väärin tehtynä aiheuttaa monenlaisia vaaratilanteita. Sorkkia hoitaessa auttaa laadukas ja turvallinen hoitopenkki, mutta myös hanskat ja kasvomaski ovat ehdottoman tärkeitä. Ja viimeisenä, muista huolehtia myös fyysisestä ja psyykkisestä terveydestä, sillä meillä kaikilla on vain tämä yksi elämä.